Alkukauden laskutapahtumat ovat tänä vuonna lumen puutteen vuoksi jouduttu perumaan, mutta viime maaliskuussa Ikau City Ride veti Lahden kauppatorille sekä laskijoita että yleisöä fiilistelemään hyndäreillisessareita. Sopiva rento meno ja hyvät laskusetit nostivat sekä laskijoiden että yleisen tunnelman kattoon. Anytime you feel the urge to get up and find out who's led, fire burning in the deep, my city covers it. Brothels, screaming walls and storms left a mark upon your face. Once or twice in your room, it's all just a face. Mä oon täällä Lahdessa ja kisa on päättynyt. Mitkä päällimmäiset fiilikset? Meikä tiedä. Vähän jalkakipiä. Ei mitään muuta. Ihan hyvät kisat. Jätkä veti aika kovia temppuja, switch rockia tohon kinkkiin ja kakkosta joka suuntaan tohon reiliin suoraan. Onks vetänyt noita tällä kaudella muuten vai tuliko ihan tosta niinku puskista vaan? Ei, kyllä mä oon vetänyt tänä vaan kuvaillut noita juttuja aikaisemmin. Mitäs muuten, mitkä oli semmosia juttuja, mitä sulla jäi mieleen? Muuta laskijoita, ketkä veti kovaa? Backflip. Se oli ihan sairas juttu. Anytime you feel the urge to get up and find out who's led, fire burning in the deep, my city covers it. Brothels, screaming walls and storms left a mark upon your face. Once or twice in your room, it's all just a face. Oli pirun hauskaa, kyllä tykkäsin setistä. Et aluksi oli pian ongelmat hyndäännyissä vauhteen, mutta sitten kun sain, niin oli kyllä ihan pirun täpinöissä koko ajan. Tosi kiva. Mitäs meinaat 1000 Eskolla tehdä? Rentoutua. Se on oikein. Aika kovaa settiä nähtiin tänään. Mitä oli semmosia juttuja, mitä jäi sulle mieleen? No sieltä tuli ihan hyvin jotain väärältä puolelta kakkosia, tai Teo Konttinen vetää ja oli siellä kaikenlaisia, aika teknisiä juttuja näkyy tuohon suoraan reiliin tuleva ja switch fronttirokkari taisi kinkkiin haastaa se yksi kaveri, että kyllä siellä aika hyvä meininki. Jätkä sytyttiin yleisön tuolla backflipillä tosta koko rappussetin ylitte. Oliko ihan hetken mielijohde vai mitä? Aika hetken mielen mustonen yllytti. Tosiaan se menee aina silloin. Pakko sonkaton kautta mennä aina silloin tälle.